Moi. Oli kyllä suuri ilo havaita, että uusi tasavallan presidentti Aleksandr Stubb ja myös eduskunnan puhemies Jussi Halaho tekivät vierailun Kiovaan Ukrainaan ja korostivat ja vahvistivat Suomen jatkuvaa tukea Ukrainalle ja Ukrainan kansalle. Samanaikaisesti Gaasassa on jatkunut katastrofaalinen sota. Korostan, että Hamasin aloittama sota. Korostan senkin takia, että esimerkiksi tänään perjantaina aamulla Maikkarin uutiset puolen tunnin välein kertoivat Israelin aloittaneen hyökkäyksen Gaasaan. No, totta kai se aloitti sen maasodan Gaasassa, mutta tämän sodan, tämän katastrofaalisen sodan ja nämä hirvittävät kärsimykset Gaasan siviileille, johtuvat Hamasin aloittamasta sodasta. Se, että Hamas aloitti tämän sodan, ei tietystikään oikeuta kaikkea sitä, mitä Israel tällä hetkellä tekee. Päinvastoin, Israelin pitäisi paljon paremmin ja enemmän edistää humanitaarisen avun pääsemistä kaasan kärsivien siviilien hyväksi, ja Israelin pitäisi välttää siviiliuhreja sota-toimissa. täällä kotimaassa SAK ilmoitti eilen torstaina lopettavansa tai keskeyttävänsä meneillään olevat valtavia taloudellisia vahinkoja aiheuttaneet poliittiset lakot. Hyvä niin. Ja nyt, kun näin tapahtui, nyt on mahdollisuus siihen, että ministeri Arto Satosen jo viikko sitten virittämä pyrkimys löytää polku sopimiseen paikallisen sopimisen yksityiskohdista voi nyt onnistua. Viimeksi hän SAK käytännössä oli päättänyt jo ennen tapaamista ministeri Satosen kanssa, että he jatkavat lakkoja. Nyt on mahdollisuus siihen että näistä paikallisen sopimisen yksityiskohdista löytyy sopu, joka riittävästi tyydyttää keskeisiä sidosryhmiä, eli tässä tapauksessa SAK -ta ja Suomen yrittäjiä. Jos tässä asiassa edetään, niin totta kai tavoitteena on se, että kun näistä yksityiskohdista olisi löytynyt yhteisymmärrys, SAK palaisi pöytään muiden keskusjärjestöjen kanssa neuvottelemaan tästä vientivetoista palkkamallista. Eilen SAK puheenjohtaja Eloranta nosti esiin, myös kysymyksen siitä, milloin tämä työrauhalaki eli poliittisia lakkoja rajoittava laki tulee voimaan. En pidä minään ongelmana sitä, että jos paikallisesta sopimisesta ja palusta neuvotteluihin palkkamallista löytyy yhteisymmärrys, niin sitten varmasti löytyy myös yhteisymmärrys siitä, että tämä laki tulee voimaan esimerkiksi silloin, mitä hallituskin alun perin esitti, eli ensimmäinen päivä heinäkuuta. No mitä näillä lakoilla SAK saavutti, paitsi massiivista vahinkoa maantaloudelle, yrityksille ja viime kädessä myös palkansaajille? Sanon suoraan, että sen jälkeen kun jokaiselle oli käynyt selväksi, että hallitus ei ole perääntymässä hallitusohjelman keskeisistä pyrkimyksistä, sen jälkeen tässä lakkoilussa ei ollut yhtään mitään järkeä. Mutta mitä saavutettiin? Otetaanpas täältä Helsingin Sanomat, tämän päivän Hesari, ja tätä kysytään AKTn puheenjohtajalta Ismo Kokolta. Ja hän vastaa näin, sitaatti. Olemme nyt saavuttaneet sen, että Suomessa toivottavasti kaikki tietävät, mitä maassa tapahtuu. Eli kun konservatiivit ja laitaoikeisto solmivat liiton, mitä siitä seuraa tavalliselle ihmiselle? piste, sitaatti kiinni. Tämähän on täysin, täysin poliittista puhetta. Eli että lakkojen tavoitteena oli kertoa suomalaisille, miten paha nykyinen hallitus on. Näköjään politiikka kovasti polttelee AKTn puheenjohtaja Ismo Kokko. Hei Ismo Kokko, tervetuloa tänne eduskuntaan, tänne politiikkaan. Moni edeltäjäsi yleensä ammattiliittojohtaja, kuten suoranainen edeltäjä, siis Risto Kuisma tai Antti Rinne tai Lauri Ihalainen tai nyt Lauri Lyly, ovat ammattiliittouransa jälkeen päätyneet politiikkaan ja kansanedustajaksi. Miksi et seuraisi perässä? Nämä ammattiliittojohtajat ovat täällä tehneet hyvin työnsä ja täällä hyvin pärjänneet. Miksi et myös sinä hyvin pärjäisi täällä? Tosin palkka on tietysti pienempi, eikä itse pysty käytännössä yksin päättämään, että pannaan vaikka satamat seisomaan, mutta silti harkitsemisen arvoinen vaihtoehto on tämä eduskuntaan pyrkiminen, kun politiikka noin kovasti polttaa ja polttelee. Yksi syy lakkojen lopettamiseen on tietysti se, että näiden lakkojen kannatus kansalaisten keskuudessa on ollut hiipumaan päin. Sanon suoraan ja rehellisesti, että olen ollut yllättynyt, negatiivisesti yllättynyt siitä, miten paljon suosiota näillä lakoilla on kuitenkin ollut. En voi ymmärtää sitä, että ihmiset demokraattisessa Suomessa, jossa kaikki ovat voineet äänestää eduskuntavaaleissa, hyväksyvät sen, että eduskunnan ulkopuolella on jokin, kansalaisvaikuttamisen ryhmä, vaikkapa nyt sitten ammatillisliike, joka voi yrittää poliittisilla lakoilla estää eduskunta ja sen luottamusta nauttimaan hallitusta tekemästä sitä, mitä hallitus ja eduskunnan enemmistö pitävät välttämättömänä. En siis voi ymmärtää sitä, että hyväksytään tällainen pyrkimys nujertaa hallituksen ja eduskunnan tahto, joka on historiassa kyllä onnistunut Suomessakin, vaikkapa 90-luvun alussa, mutta joka nyt ei onnistunut. Itse asiassa olen sitä mieltä, että hallitusten ja eduskuntaa painostava poliittinen lakko tämän päivän demokraattisessa Suomessa tai demokraattisessa Euroopassa perustuu eräänlaiseen väärinkäsitykseen. Siis toisin sanoen tämä ilmiö, Koko konsepti on syntynyt aikana, jolloin ei ollut kansanvaltaa, ei ollut kansanvaltaisia vaikutusmahdollisuuksia. Ajatellaan jotain Ranskan vallankumouksen aikaa tai vaikkapa 1905 lakkoa Venäjällä ja myös yleislakkoa Suomessa. Ei silloin ollut mahdollisuutta vaaleissa valita vapaasti, ei voinut asettua ehdolle, ei voinut kokoontua, ei voinut perustaa yhdistyksiä, ei voinut julkaista lehtiä, ei voinut kirjoittaa lehtiin. Ei ollut kansanvaltaisia vaikutusmahdollisuuksia, jolloin poliittinen lakko oli ihan luontevasti hyväksyttävä tapa yrittää vaikuttaa asioihin. Mutta tänä päivänä, kun nämä kaikki kansanvaltaiset vaikutusmahdollisuudet on kaikilla kansalaisjärjestöillä, liikkeen lisäksi vaikkapa luonnonsuojelijoilla, veronmaksajilla, eläinsuojelijoilla, kaikilla järjestöillä on nämä vaikutusmahdollisuudet, niin miten pitäisi hyväksyä se, että sen lisäksi pitäisi voida panna maata polvilleen tai aiheuttaa valtavaa vahinkoa poliittisilla lakoilla. Totta kai tänäkin päivänä hyväksyn sen, että sellaisissa maissa, joissa ei ole demokratiaa, ei ole vapautta, ei voi vaikuttaa vaalien kautta, ei osallistua politiikkaan vapaasti, ei voi muodostaa puolueita vapaasti. Totta kai hyväksyn sen, että sellaisissa maissa, sitten vaikkapa poliittisilla lakoilla yritetään saada lisää vapautta, lisää demokratiaa. Ajatelkaa omaa aikaamme, siis ainakin minun omaa aikaa, eli vaikkapa 1980-luvun alun Puolaa. Puola oli kommunistinen diktatuuri. Siellä oli käytännössä vain yksi puolue. Siellä ei ollut sananvapautta. Ei voinut lehtiä lukea, paitsi kommunistipuolueen lehtiä. Ei voinut millään tavoin vaikuttaa. Totta kai mä hyväksyn sen, että Gdanskin telakalla Leh Valesa johdolla vuonna 1980 puolalaiset telakkatyöläiset, jota kommunistinen diktatuuri, kommunistinen sortohallitus, kommunistinen järjestelmä sorti ja jolta se oli riistänyt kaikki mahdolliset vapaudet, myös vapaus ei sitäkään ollut, niin totta kai hyväksyn sen, että siellä noustiin kommunismia, diktatuuria, sensuuria, sortoa vastaan poliittisilla lakoilla. Ja lopputulos loppujen lopuksi oli hyvä, eli demokratian voitto. No niin, siellä ei ole sanavapautta, mutta täällä on. Katsotaan, mitä tänään esimerkiksi tällainen lehti kuin Iltasanomat kirjoittaa. Ja aha, täällä on presidentin bonusäiti, eli Pirkko Mannola. Ja täällä on jääkiekkojuttuja. Ja Perparim Hetemai, joo, hyvä tyyppi tunne hänet.